Tuu. Sulta silittää. No. Tää on vähän niinku samaa kuin... Teemu, lähteekö se hikka nyt? Niinku... armeija. Vielä kato, vedetään niinku ihan täysin. Mene edes eteenpäin. Ei ku... Tuossa loppuu talun osaa jo. No, mä jatkan. No. No niin, Teemu menee. Tuleeko sinne? Pikkukarhu. Joo, pikkukarhu. No. Kun sä aina oot puhunut siitä, että sun mielestä esimerkiksi niinku Lylykankaan Pasi on naurettava ihminen. Ei, kun se on vaan niinku ärsyttää, kun se puhuu niin paljon. Ei oo hikka vieläkään lähtenyt. Ei oo. No, Niin. mitä jos sä tällä hetkellä oot tekemässä semmoista asiaa, mikä on hyvin paljon ärsyttävämpää? Teemu, kato tänne nyt. Teemu! Joo. Teemu! Enpä tiedä. Teemu, voi Teemu siinä. Teemu, YouTube Teemu. Tuo on pitkä matka. Nouse nyt ylös. Ei pidä nyt sen kauan tähän. Sulla menee polvet ihan paskaksi. No menee se paneminen. Niin.